Tänään ajellaan vähän hybriidillä. Pikkusen on vielä aikaa 400 siihen. Kelit sen kun paranee. Alkaa olla pikkuhiljaa semmonen olo, että mennään edes kevättä kohti. 400. Tuo todennäköisesti tämän vuoden pisin urakka lähestyy päivä päivältä. Marin Larkspur hybriidillä olisi tosiaan tarkoitus lähteä. Tästähän lienee juttua ollut monella aikaisemmallakin videolla, mikä fillari on kysseessä. Revettejä ajettu useampi. Sillä on Pannani tarra keulakuvana, kattokaa. Pääasiassa tämä on ollut sisäpyöränä nyt syksystä tuonne kevään korville. Joitakin viikkoja sitten vaihoin Katorskinin tuonne taaksekin. Sen harjoitusvastuussa reenirenkaan tilalle. Kurasta päätellen voitte nähdä, joitakin ulkolenkkejä on tässä viime viikkoina harrastettu. Kura kertoo ainoastaan, että pyörällä on ajettu. Meininki on ollut hyvä. Kura tottelee vettä ja saippua, sen saa aina pestyä pois. Nyt olisi tänään tarkoitus käydä vähän tuossa läheisillä kelveillä ajelemassa. Ihan vaan hakemassa fiilistä. Lisää fiilistä, miltä tämä tuntuu täällä ulkoajossa. Tunnustella, että kaikki on hyvin. Että muutaman viikon päästä uskaltaa vuoden pisimmälle lähteä. Ajoasukseni olen tänään valinnut Rando Merinon, joka on tämän tuulitakin alla. Sitten tällaiset sinisenväriset farmarihousut ja lähes perinteiset Shimanon kengät. Sekä tämmöiset perusturvalliset Shimanon kääntölukkopolkimet. Ei muuta kuin lähdetään ajaa. Tervetuloa kyytiin. Tärkeintä, että löytyy semmonen itselle miellyttävä tahti polokia. Ja vähän, että mitä vaihteita käyttää. Tästä pyörästähän niitä löytyy. Ne paljon puhutut vaihteet. Parhaat vaihdekombinaatiot. Edestä 2. Takaa 4. Silloin mukavalla kadenssilla mittari pyörii tuossa 20 huitteilla. Voi kun olisi tämmönen päivä sitten, kun on 400 se aika. Parikymppiä tunnissa. Se on matkavauhtien matkavauhti. Sitten kun pitää taukoja, käy syömässä hampurilaisia, norkoilee huoltoaseman pihalla, mitä näitä nyt on. Kokonaiskeskinopeus tulee tipahtaa johonkin 17. Helsinki-Valkeakoski Helsinki P300, se oli 16,8 sitten loppujen lopuksi. Sitä on tullut maaginen luku. 16,8. Tarkoittaa sitä, että silloin kun norkoilee siellä huoltoaseman pihalla, paikallaan olemisesta huolimatta matka etenee käytännössä silläkin hetkellä sitä vauhtia. Kun maantiellä se on joku päälle 20 tunnissa sitten. Tämäkin vauhti jättää hyvät taukoreservit. Vuodenpäivät on tuo Karmiini ollut käytössä. Siitä on ollut iloa. Lähinnä siinä, että se auttaa ajelemaan semmoista sopivaa vauhtia. Siinä on siis tommonen joku tehasasetus, että se aina 5 kilometrin välein piippaa ja näyttää paljonko viimeisimmälle vitoselle on aikaa kulunut. Se on siinä mielessä hyvä tehasasetus, että kun katsoo, että vitonen taittuu aina varttituntiin tai alle, niin se nyt tuossa äsken näytti, että 14 minuuttia ja 8 sekuntia. Se on aina semmonen mukava data lukea tuolla tien päällä. Ja jos se varttituntiin taittuu, tarkoittaa sitä, että mennään suunnilleen 20.
Kyllä se varmaan sillain on, että näillä pyöräilymäärillä, mitä nyt on tullut talven mittaan sekä ulkona että sisällä, ei tarvitse erikseen reenailla, kuinka ajetaan 20. Mutta se on joku semmonen psykologinen juttu. Kovemman koitoksen lähestyessä jotenkin haluaa ajella tämmösiä NS-reenikilsoja pyörällä, jolla meinaa sille pitemmälle matkalle lähteä. Jotenkin on varmempi olo, kun se aamu koittaa. Sekin lienee syytä huomioida, että pyörään tulee pakosti lisää painoa, kun pistetään 2 juomapulloa tonne telineisiin ja jonkunlainen Ortliebin seatback, kenties se pienempi, tonne satulatoloppahan roikkuun. Ja selkään tulee reppu ja selkätaskuihin jotain tavaraa. Viimeksikö 400 sen polin? Se oli 2019 Helsinki 400. Paris vuosi muuten. Juhlallinen vuosi aloittaa brevetöintiharrastus. Se reissu, se vedettiin yksillä silmillä. Muistaakseni 21 tuntia ja 56 minuuttia koko urakka otti aikaa. Tällä kertaa jotenkin tuntuu, että mitä jos tää ottaisi joku puolen tunnin pikkutirsat jossakin rankapinon takana taikka pussipysäkillä. En tiedä. Jotenkin sitä vaan miettii, että miten sitä jaksoo. Välillä hyvin, toisinaan huonosti. Mutta sitähän voi aina järkeillä. Eihän se ole muuta kuin 100 lisää viime vuoden pisimpään. Ja väliaikatietoja täältä Itä-Pakilan vauhtiradalta. Täällä tämä yksi farkkujalkainen hirmujalka veti juuri 5 kilometriä ajassa 14 minuuttia 51 sekuntia. Tämän vlogin agendalla oli vähän tämmönen kysymys, että tuntuuko randopyörä mukavalta, kulukeeko 20 kilsaa tunnissa vaivatta? Vastaus: kyllä kulkee. Tämmöstä se on mun reveettireenini. Ees taas suhailua vähän siellä täällä. Mä päätin, että tämän päivän lenkin mitaksi saa tulla 20 kilsaa. 1/20 siitä, mitä pitää tulemaan tuossa lähitulevaisuudessa. Hyvin pian tunti täynnä ajamista. Se mitä tässä huomaa tapahtuvan on se, että alussa innostuu hirveästi ja mittari näyttää 2.5. Nyt on semmonen päälle 50 minuuttia ajettu. Mittari näyttää 2.1. Ehkä sitä vaan on niin innoisaa ja aina innostuu. Jos tästä nyt jatkettaisiin vielä tommonen päälle 20 tuntia ajamista, kyllä se vauhti sitä äkkiä lähtisi tasoittumaan. Eli tulevan 400 se keskinopeusennuste kokonaisuudessaan. Mä sanon se on 17. Plus miinus jotain 10-osia. Ei sitä jotenkin vaan niin helposti noista ajospeksistänsä eroon pääse nopeutta koskien. En mä varsinaisesti vauhdikasta ajoa reenaile. Ajelen ja pidän hauskaa. Keskityn siihen, että pyörä nyt jotain säädyllistä vauhtia kulkee ja että tässä satulan nokassa olisi hyvää olla ja oma pää voi hyvin ja jalat jaksaa. Kaikki nämä lauseet tiivistettynä tarkoittaa noin 17 kilsaa tunnissa kokonaisuudessaan. Tämä vlogi alkaa nyt tulee päätökseensä. Kohta 20 kilsaa täynnä. Eihän se ole muuta kuin lähteä tämä sama toistahan 20 kertaa sitten.
tällä tuntumalla uskon siihen kykeneväni. Tähän pyöräilyvlogijakson päätteeksi voit ottaa vielä tämmöisen vilkaisun, että minkä näköinen on tämä vehje, jolla tämän vuoden pisimmälle olen lähdössä. Hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että kahtelit tämän videon. Toivotan iloa ja rauhaa sun päiväsi. Takkuun varmasti tapaamme seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutun juurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!